Joo, tuossa paikallinen automekaanikko autohuolta Niiniranta kävi lukemassa noin vikakoodit ja sanoi, että siinä on joku noista kolmesta rikki, korkeapainepumppu, paineensäädin tai paineanturi. No niin, operaatio, korkeapainepumpun vaihto. Tämmönen mötikkä maksaa 1060 Motonetissä. Tilaustavarana sieltä ja tässä on jo vaihdettu tää polttoainepaineen anturi. Tääkin oli 100, mutta ei se vika ollut tässä. Sitten täällä on, tässäköhän se on sitten paineen säädin sitten. Tääkin on semmonen 700 € osa uutena, jos se vika on tuossa, mutta me nyt luotetaan, että se on tässä. Tähän pitäisi olla toimiva pumppu. Katsotaan miten äijän käy. Tai miten koneen käy. Äijälle voi käydä. Käy miten käy, mutta onhan tää näillä polttoainehinnoilla kyllä edullista. Selvää säästöä, kun on näin kallis pumppu, niin kun ei auto liiku ollenkaan, niin nyt pystytään vasta säästöä. No niin, kolmella pumpillahan tää on vaan kiinni. Jos noin letkut. Vanha on siinä. Ja uutta tilalle. Sen jälkeen no, sit laittaa tämä tänne. No, siinä. Sitten vaan tämä kiinni ja kohta päästään starttaamaan tätä. Miltä näyttää? Jännitys tiivistyy, sunnuntaipäivän näytelmä. Jännitysnäytelmä. Ja minua ainakin jännittää niin paljon, että melkein jännittää enemmän kuin Suomen yksikään peli vielä. Kaksi peliä pelattu. No Latvia vastaan meni tiukille. No niin, H-hetki koittaa. Mitä tapahtuu? Ei pala mikään moottorin pikavalo ja
sen näkee aika äkkiseltä ja tuolla käyvää isolla tiellä pyykkäsee tuota sotasta, mitä tässä on sitkyydessä. Mutta hyvältä näyttää perkele. No niin, sit lähettiin. Nelostielle, katsotaan miten käy. 2,2 litrainen. Kiihtyy kun lähtee kun purkka tukasta. Kaasu on pohjassa. Ei pala mikään. Kylläpähän se oli siinä sitten. Perski. Joo, täällä on ajettu nyt pikkunen koeajolenkki. Noin, mitähän tästä nyt tuli 10-15 kilsaa. Ja hyvin tuntuu pelaa. Toiset sanoo, että tää mukaan hajoaa se korkeapainepumppu sillä, että jos ajaa 95-osalla, mutta sitten sekin, mistä minä tänne ostettiin nyt tuo käytetty pumppu, niin se oli jutellut kanssa sitten niin kuin ammattikorjaajien kanssa, ja ne oli sitten taas sanonut, että ei sillä ole mitään väliä ajatko 98 vai 95-osalla, että se ei tuo pumppu kestävyyteen millään lailla vaikuta. Sitten jossain foorumilla sanottiin, että 60 tonnia ajaa aina tuollaisella pumpulla, niin kyllä on melkoinen kapistus, mutta muuten hyvä auto, että tää on nyt seissyt tosiaan talvesta helmikuusta. Emäntä kävi silloin Jyväskylässä töissä vielä niissä viimeisiä reissuja, kerkesi heittää ja sitten tää laukesi. Nyt sit saatiin tuo pumppu justiinsa. Perjantaina kävi hakemassa ja nyt sunnuntaiilla jännitys. Sunnuntaipäivän jännitysnäytelmä sai onnellisen lopun. Että tästä kesärenkaitten vaihtoa sitten joku päivä tässä ja pääsee kesältä taas sitten kesän kulkee tällä töissä. Semmosta. Ei muuta kuin hölkyn kölkyn ja se on moro.